Ja tervetuloa taas uuden Beyond Two Souls-pelauksen pari. Navajo. Miksi mä en muista mitään tästä, niin kuin näistä oikeasti lukee toi, mitä tapahtuu? No, ei ehkä tarviikaan. Mennään raikkain silmäparein. Hei, Road 96 Vibes. Tää on varmaan nyt aikaa, kun me ollaan karattu sieltä sairaalasta. Luonnollisesti painetaan ilman vettä. Keskellä ei mitään. Mitä Aiden? Look, I'm totally exhausted and thirsty. And I have no clue where we fucking are, so just play nice and give me a break, okay? Ei muuta kuin eteenpäin. Näyttää kyllä jotenkin todella lannistavalta tää tie, kun se on niin hemmetin pitkä. Se ei vaan lopu. Se ei vaan lopu. Juokse tai jotain. Onko sprint-nappulaa missään? Joo, niin mä en jaksa. Mä kyllästyn jo nyt. Kuinka paljon sä oot jo kävellyt tähän mennessä? Hei. Peukku pystyy. Painoksi oikeesti vaan tööttiä ja meni ohi. Miksi toi pitää töötätä? Se on niinku suora vidduilu meille siitä, että en ota kyytiin. Toinen moinen. Sekö jarruttaa meille? Ei. Näytti toi kamerakulma lupaavalta. Jos me laitettais Aidenillä tohon joku roadblockis, niin ne on pakko pysähtyä. MB. Everything's gonna be okay. I'm in the middle of nowhere. I'm dying of thirst. And everything's fucked. But it's gonna be okay. Positive vibes. Leave me alone, Aiden. Koska Aiden hiilata sun, täyttää sun janopalkin. What? Siellä olisi joku yhtäkkiä. Onko se kangastus? Onko se oikea? Nyt mä muistan jotain. I remember something. It's okay, Aiden. There's no reason to be nervous. Mä muistan tän compoundin ulkonäön. Mut siihen se jääkin. Mä en muista mitään muuta. Kop kop. Stranger danger. Tullaan vaan täältä sisään. Keskellä ei mitään. Suhtautuisin itse ehkä vähän skeptisesti. Täällä on hepottimia. Tuolla on kaivo, sieltä saas vettä. Siellä näkyy ihmisiäkin sisällä. Kop kop. I'm so sorry to disturb you. I'm just looking for some place to spend the night and I was hoping that... You can't stay here. Sorry. Itse pizza pin. Mä en ehtinyt painaa itse pintaan. It's gonna be really cold tonight. I have nowhere else to go and I promise I will be gone by morning. I told you you can't stay here. Nyt se muilta. Kuulostaa vähän simiskieleltä. Voisko Aidenilla olla kyky tulkata? Okei. Okei, kiitos. Wow. What's your name? Jody. I'm Paul. Sup, Paul? My sons, Corey and Jay. My mother, Shimasani. Don't be surprised if she doesn't answer you. She hasn't spoken in years. Voidaanko me hiilata se? Voidaanko me parantaa se tosta? Ja saada se puhumaan? Vau, wow, onpas näystävällisiä. Yeah, thank you. No, istutaan pöytään. Please, sit down. Että kun jostain hahmosta tulee aina, tai ihmisistä tai tämmöisistä, tulee heti semmoinen olo, että pitäisi olla jotenkin varuillaan. Mutta sit mä en muista yhtään näistä, ja nyt mä yritän tunnustella sitä, että pitäisikö mulla olla varuillaan vai ei. Musta tuntuu, että ne oli hyviksi. Semmoinen jotenkin energia. Hyssaakene, perunaa ja pihviä.
maissia ja jotain tommosia tortilla enchiladoja, mitä noin. Wow. Maissia. Ai että, onko sulla hammastikut mukana, Jody? Tulee jäämään nimittäin hampaiden väliin vähintään 3 noita. Joo. Totta, me ollaan ketolla, niin me ei tuota perunaa nyt oteta. Vähän piffiä. Näyttää kyllä hyvältä. Miksei kukaan puhu mitään? Tää on ihan kuin suomalaisessa ruokapöydässä. Syödään vaan nopea, lähdetään menee. Miksi annat mulle tommosta side-aita? Bombastic side-aita. We don't see many hitchhikers out here. Vaan liftaaminen laitonta tässä osavaltiossa. Ihan vilpittömästi kerrotaan. I just keep moving from day to day. I guess if I keep going long enough, I'll figure out where I'm headed. I see. Yksin? Asutteko te vaan täällä? This is the first ranch that I've seen in miles. Mm. There used to be more of us. Many have left for the city. It's a hard life out here. Keskellä ei mitään. Puhutaan Navahosta. You guys are Navajo, right? We're Dene. That means the people in Navajo. That's what we call ourselves. Kysytään vaikka farmista. You guys are really far from everything here. Hmm. My family's lived here for generations. I was born here. I'll probably die here. Oh, geez. I tell my boys to go. I know there's nothing for them here. But, they want to stay with their grandmother and me, so... Oliko siellä ulkona joku myrsky? Kuulostaa ihan Long Dark myrsky. No ei, miten söpä koira? Mitä? Miksi hepottimet riehaantuu ja miksi koira reagoi noin ja miksi täällä kuuluu semmoista jyri... Sleep. Jay will, try to your room. Good night. Mikä juttu? Kaikki vaan locked up ja... ruoka jäi pöytään. Selvä. Jay? Are you coming? Yeah, tässä mä oon. Coming. Tosi outo vibe. Koira on ihan rikki. Kiitos. Tosi ystävällistä. Mitä sulla olisi? No matter what you hear. What I hear. What do you mean? You value your life? What? Lock your door and don't come out until the morning. Mitä täällä tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu? Ja siis mä kävelin tuolla ulkona just, en mä tiedä, alle tunti sitten. Niin what the heck? Aiden. Ei päästä tästä. Hei, sä oot Aiden vetänyt vaikka minkä läpi, mutta tämä seinä on mahdoton. Anna mä nyt vähän kurkkaan. Se makoilee tuolla. Tää jotenkin stressaa täällä. Ei oo mitään muuta mitä kattoo. Nänä meni nukkumaan tonne. Täällä on vessa. Mutta missä on perheen pää? Papito. Me ei päästä sinne asti.
Voidaanko me mennä tuonne käytävälle? Se sanoo, että pitää olla menemättä, mutta mun tekisi mieli vähän käydä kurkka. Jos mä haluan vaikka vessaa. Eikö? Iltapissa, hampipesu, haloo iltarutskari. Eli iltarutiini niille, jotka ei tiedä. No, kai sä sit go to bed. Jännittääkö suakin Aiden? It's a very strange place. Mm-hmm. Weird energy. Don't worry. Tomorrow will be a long way from here. Good night, Aiden. I ain't sleeping. Ihan liian aikaista. En varppiin nuku. Pakotusnukkuminen taas äksää pohjaa ja... Mun ei ois pitänyt. Mä oisin voinut varmaan Aidenin kanssa. Stay in your room. No matter what you hear. Nähdään taas niitä kuvia tulevaisuudesta. Mitä ikinä nää nyt meinaa. No. Ai niin, tommosia jotain. Tästä tulee kivaa. Tästä tulee tosi kivaa. Me kurkata? Me voidaan tehdä mitään. Mennäänkö tonne käytävään uudestaan? Mikä tilanne siellä on? Ai se on lukos nyt vai? Kuka sen on lukinut? Miksi? Shit. What's going on here? Aiden. Find a way to open that door. Why are you locking my doors? Miksi? Mitä täällä nyt oikein tapahtuu? Kertokaa, ehkä mä voin auttaa. Onko täällä joku mielenkiintoinen rituaali menossa mahdollisesti? Se koira vinkuu edelleen, mulla on vaan mieli sen koiran takia, kun sitä pelottaa. Ne ruokaa edelleen täällä. Voi ei. Se on ihan mureissaan. Nana? Missä se on se perheen pää? Säkö väität, että me ei oikeasti päästä ulos täältä? Kurkataan ulos. Hyys! Go back to bed. You can leave in the morning. Kunnimitus. Miten se siellä ovella kolkutteli perana? Miksi se kukaan avannut sille ovea? Hui. Todella outo juttu. Nyt kaikki on kuin mitään ei olisi tapahtunut, eikö niin? Ulkona kaikki on ihan paikallaan. Tietysti jotain uhrilahjoja on annettu kuin eläimiä siellä kuolleena tai jotain, mutta... Se oli vaan joo, se oli unta. Totta, se oli vaan unta. Mitä, onks täällä kylmä? Oh fuck. Ollaan päästetty nyt joku meidän vierelle. Hei, nyt journaliin merkintä. Tää olikin Phasmophobia. Freezing cold.
Mitä muuta? Onko EMF-mittari? Ghost Orbea tässä. Mm-hmm. You looked exhausted. I told the boys to let you sleep. Joo. Thanks. I really needed it. Haluaisitko kertoa, what the heck, man? Made some coffee. Maistuu tämän jälkeen ehdottomasti. Käsitelläänkö me tätä asiaa nyt lainkaan? On mun kysymykseni. Onko istahtaa alas ja jututtaa sinua? Mä varmaan voi jutella sille. I'm gonna hit the road. Hit the road, Jack. Thank you. There's a lot of work to be done on the farm. Ha, nyt kelpaakin apukäsis, apustus. Maybe you'd like to stay on for a few days. Toki, kunhan kerrot, että what the heck is going on? Couldn't pay you anything, but you have a roof, food on the table. What do you think? Yeah. Nyt selvitetään. Yeah. Mikä alkuperäiskansan kirous tällä farmilla on? Onko se oikea termi sanoa alkuperäiskansa? Ettei loukkaa ketään. Mä en ole ikinä ollut niinku. Kato. Siellä on se tyyppi. Me nähtiin tosta joku ennen. Voda. Anna kun mä arvaan, me joudutaan heiluttaa tätä ohjanta nyt ylöspäin, että me saadaan pumpattua tätä. Älä vaan sano. Jep. Mä otan kyllä hiiren mieluummin. Tää on paljon parempi tää hiiren kanssa. Kylpyyn vaan. Hitto vie, tää näyttää semmoselta paikalta. Täällä on ihan superkuuma. Suomalainen kärtsäis saman tien. Ei tuo mitään aurinkorasvaa tarvii. Sitten tulee paloauto värisinä takas. So, you're gonna stay a while? It looks that way. Great. I mean, it's good to have some help. Thanks, Judy. Can you get some hay from the barn? Hei, mä haen hei. Voidaanko me koittaa saada tähän joku yhteys? Musta tuntuu, että me saadaan siihen yhteys, koska meillä on jotain tosi erikoista ja ylempiä. Voimia. My name is Jody and I'm gonna stay here for a little bit and help out. I hope that you don't mind. Kerro, jos tarvit jotain, hei, Nana. This is beautiful. Did you make this yourself? Tulee mieleen vähän se sihteeri Monsterit Oy elokuvasta. Se, muistatteko te se sihteeri, se etana? Sitten se puhuu silleen, no niin, ballomasi. Tulee ihan tosta mieleen. Raisa, joo. Ai. Hei, Aiden voi auttaa. Ei meidän tarvitse tonne ylöskin kavuta. Mikäs täällä? Kuvia. Tossa on toi, mikä me nähtiin, hei. Mitä hemmettiin? Hyi hemmetti, se on tossa mun takana. Eiku deiku, help me out. Take it easy, Aiden.
Just one bale, not the whole goddamn haystack. Pihalla on yksi puu ja sen alla on varjo. Damn. Ska chillia elää tämmöisessä. Lunch? Okay, let me just finish this first. Mihin sitä laitetaan? Sir, put sinne. It down anywhere. Mihin vaan? Thanks, Jody. No, mihin? Ei ollutkaan mihin vaan. Siihen. Bää. Olkaa hyvä. It's lunchtime. Go and join the boys if you're hungry. You coming? Later. I still have work to do. Okay, later then. Kyllä mä tämmösiä töitä voisin tehdä. Vähän vettä kaivosta, yksi sankollinen ja sitten yksi heinäpaali ja sit lounaalle. My type of work shift. Ja sit vaan chillata. Have a seat. Thanks. Puhutaanko Shimashanista? Is it true that your grandmother hasn't spoken in years? Yeah. My father said she hasn't said a word since my great-grandmother died. That's gotta be 30 years. Tapahtuuko ihmiselle jotain, jos se puhuu vaikka 30 vuoteen? Mitä sen äänihuulille tapahtuu? There's a lot of work to do on the ranch. Yeah. Jay takes care of the horses. I watch the churros, and my father does just about everything else. Puhutaan siitä näystä. When I opened the door last night, I saw something. Nää varmaan yrittää lakata sen matalle. Sure someone was outside. I don't know what you're talking about. Probably a dream. Te tiedätte tasan tarkkaan ja kertokaa mulle. Tää on ihan turhaa. I saw the dead sheep. What happened to them? A storm. They wander out of the pen and choke to death on the sand. Se yksi oli ihan veressä. You always ask so many questions. When I don't understand something, yeah. Yeah? How about if I started asking you questions? Oho, okay. Kysy vaan. Kysy vaan. Mä vastaankin. Like it, huh? Anna tulla vaan. Herra Jumala. Nyt. So keep your secrets to yourself. And don't ask any more. No niin, tough guy. I got work to do. No niin. Sulla jäi ruokaa yli. Annat sä sen tuolle koiralle. Ei nyt mitään hävikkiä. Vähän herkkis. Don't mind him, Jody. Niin mä meinasinkin. It's okay when you get to know him. Hyvä alku ainakin. Well, I guess I better get back to it or Paul get mad. See you later. Jumppa. Well done, Jody. Suututin kaikki. Pitäis katsoa tätä heposteluhommaa. Onks ne ihan vauhkona? Let's see what Jay's doing. Whoa, Steve. Whoa. Proud and stubborn. Never wants to go in with the others. Do you mind if I try? You worked with horses before? No. Aiden osaa hoitaa. Go right ahead. His name's Asha. Nyt me vaan kuutetaan se. Hey there, Ashki. Ash. Don't be afraid. I'm just gonna come over there, okay? Ash. Mä otan sut kiinni. Eli Ashki. Mä oon täällä koko sun loppuelämässä. Thank me later. Muistelisin, että sulla oli tän hevosen kanssa kauheita ongelmia viimeksi. Ai, tää on mukava lähtöasetelma. No niin, no katsotaan, miten tällä kertaa menee. Easy. Easy boy. Eikku deikku. No, paijaa. Ai, ei Aidenia. This is between him and me.
No ei, että onpas varmaan sileä toisen turpa, voi mori. So bad, is it? Nyt se klommaa mun käden. Admit it. You kinda like me, huh? Hey, Aiden. Ever dreamed of riding a horse? Rogo, otetaan tää hevonen nyt haltu. You are now the property of the motherfucking CIA. Ei herra jumala. Joo. Nyt mä ehkä muistan. Tän ohjaaminen on jotenkin tosi vaikeeta. Mhm. Joo, tosi herkkää. Kato. Saadaan street cred. How'd you do that? We all have our secrets, right? Sutto servattu, Jake. Maybe I misjudged you. Mm-hmm. Maybe. If you want to take a shower, it's behind the barn. Ladies first. It's fine by me. Suihkuun. Keskellä työpäivää. No, käydään sit raikastumassa. Onks täällä jotain vielä, mitä voitais tutkia? Musta tuntuu, että täällä on varmasti jossain piilotettu jotain bonusjuttuja sun muuta, mut... näyttää kivalta. Tietenkin mitä mä pelkään, nyt tulee se saakelin kunmitus munkaan suihkuun. Onko tämä pyhää vettä, mitä me peseydymme? Kyllä. Mä sanoin. Mä kuulin semmosen. Se on tää munkaan nyt. Pese selkä nyt, kun oot siinä. Clean the back. Crown. And then the guy left running. And you know what? He was never seen again. Kato, mulla on kuin yhtä suurta perhettä nyt. Kaikki vaan nauraa. Taasko on se aika yöstä, kun tulee myrsky. Siis joka yökö täällä on toi sama juttu. It's time to go to bed. Joka ilta, kun on koorat ja eläimet joutuu kärsimään. Why do we have to lock up the house? Just go to your room, Jody. Give me answers. Come out, no matter what happens. Mä oon osa perhettä nyt. You remember the sheep last night? I don't want anything to happen to you. Itse pintaina. For God's sakes, Paul. What's going on here? Just go to your room. There's nothing you can do. Kello on 9:50. Mä voin tehdä vaikka mitä, valvoa vielä esimerkiksi, mä tiedän, 5 tuntia. Let the girl be awake. Mennään sit huoneeseen mököttään. Time for mökets. Ei. Ei käy. Okei. No, avataan se ulko-ovi. YOLO. Mulla on Aiden ja se osaa tehdä semmosen suojakilven. Voidaanko hyödyntää sitä? Ei fiksua, ei fiksua lainkaan. Ei. Kiva toi hiekkamyrsky, mikä on tulossa tuolta. Mä näin täällä ladossa sen viimeksi ja suihkussa. Pitäisikö meidän tehdä miittoa suihkussa? Jostain kruunusta se puhuu, kun se oli kirjoitettu verellä siihen suihkun seinään. Täälläkö ei oo mitään? Hei. Mites hepottimet? Kopottimet? Onks täällä mitään, mikä viittaisi siihen crowniin esimerkiksi?
Aivan. Okei. Okay. Olikin The Mummy-elokuva. Veetit, ei muista Muumio ykköstä. Ei ihmet elämät pillastuu. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? On pahat tilanteet. Mihin mä voin mennä? Mihin helvettiin? Shit, man. Jody. Nyt on aika vidun iso voima tossa edes. No se ei varmaan pääse tänne. Shirley. Lautamaja. Hökkeli. Okei. Okay. Klierässä kärröt, Eetu. Klierässä kärröt. Ettei tuu mokia. Me ei haluta kuolla. Ai, sinne meni se. Jep. Voi. Kusi. Ja kusi. Ja kusi. Hyvästi. Hyvästi. Hyppy yli. Hyi hemmetti. Mikä tää, mikä sun ongelma on, hiekkamyrsky? Ja painajaisiin. Ai, kaveri glommaa mut. Ja suojakuoreen. You wish you could glom me. Nyt ne tulee silleen, mä sanottiin, että sä et saa mennä ulos, mut sä selvisit siitä, sinä olet ihme. Perkele, tää mesta on kirottu, mut miksi hemmetis? Pitäköhän noin mua nyt jonain? Jody! Jody, I told you to stay in your room! Sanoin, mä käsikirjoitin tän. Kerron nyt jumalauta, mä kohtasin hiekkamyrskyn. Should have listened to me. Stayed in your room. You have to tell me the truth. You have to tell me the truth now. It's Yeetso. Yeetso. He wants blood. That's all he's interested in. Pitäisikö meidän ruokkii sille joku? Lähtisikö... We can't do anything about it. Nana? Nanasta alkaa varmaan aika jättää. Huono vitsi, anteeksi. Spirits don't live in this world. If he's here, there's a reason. Se on päästetty ulos joskus aikoinaan. Joskus on ollut aikaisemmin joku repeämä. Nyt se on täällä ja haluaa sitä verta. Se janoaa sitä. Hepotin. I got you. You remember Ashley? We're friends, right? Just gonna put my foot in the stirrup and climb up, okay? Mua vähän jännittää. I need to figure out how to go forward. Mhm. Joystickilla eteenpäin. Hey, what do you think? Tutorial selvitty. We're doing pretty good, huh? That horse is gonna have to tell me your secret. Listen, I'm headed over the pasture to tend the churros. Churroja. Nyt sure. Muuten maistus churro. Let's go. Herra jumala. Churro. Taco Bellista. Hup, törmäsin. Peräänajan vika aina. Onneksi ei käynyt mitään. No niin, nyt se kertoo meille vähän tarinaa, mitä täällä oikein on tapahtunut ja ehkä miksi, mihin nämä ehkä uskoo tai jotain. Look, I know you don't want to talk about it. But I really need to know what happened last night. Oli jo. Your father knew the spirit. It's not the first time he's come, right? Yeetso has always been here. It comes at night and steals souls.
Joka yö, 365 päivää vuodessa. Jesus. It's a curse. Siltä vähän vaikuttaa. Price our tribe had to pay for living on these lands. Does a spirit come every night? It'll come for many nights. Useana. Aha, and okay. Then it won't show up for months. Okay, ei sentään joka päivä. Mutta me menetäisiin kaikki noin elämä. My turn to ask you some questions. What are you really doing out here in the middle of the desert? Pakenen. No, sä luet mua kun aloita kirjaa. Mä oon rehellin. I guess I'm just trying to forget. You know, make a new start. Maybe I'm just running away from myself. You're like us. Mm-hmm. You also have your dark secret, don't you, Jody? Mm-hmm. Totuus. Anna mennä vaan. I have to tell you something. Onks mä näyttää se sille jotenkin? Ei. Just kun mä olin avaamassa mun sydäntäni, niin radiopuhelin. Who's is there? The bear by a shark? Are you on shooting the dish in? That was Paul. There's no water at the ranch. Something must be up with the well. I'm gonna have a look on my way back. I can go take a look if you want. Don't know if you'll be able to do much. Hey, whoa, whoa, whoa. Älä vähättele. Miksi? I'll do what I can. Where's the well? It's over there. It's got a windmill. Shouldn't be hard to find. Okay. I'll see you back at the ranch. Okay. See you later. Kopoti, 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 kopoti. Musta tuntuu, että me tullaan näkemään tässä matkalla. Näekö mä joku ison varjon tossa just? Vähän ressaa. Onkaan tää samanlainen ohjattavuus kuin Red Dead Redemptionissa. Mikäs paikka tää nyt sit on? Mikä kaivo tää on? Toi on jumis. Aiden, auta ottamaan risut pois. Boom. Good work, Aiden. Super nopeasti autettu. Täällä on joku tämmönen maja. Löytyisikö täältä jotain muistoja? Minkä kanssa me voidaan tietysti imeä se muisto meidän pää. Tää näyttää siltä, että ne ei saisi mennä. Näyttää aika pyhältä paikalta. Jody, I wouldn't. Mä tietääkseni en pysty kyllä tekemään minkäänkaan mitään. Missään ei ilmesty semmosia palloja. Musta tuntuu, että kun me lähdetään täältä pois, niin siellä on ulkopuolella joku sen, että hei, mitä helvetti teit siellä? Vai ei? Ei, kyllä meidän pitää täällä jotain tehdä. Me ei päästä ulos täältä nimittäin. Me ei pystytä ottaa Aideniä käyttöön. Ja tää kamera ei käänny enää. Aa, nyt se on tuolla. Ihan karmea tää ohjattavuus tässä kopissa kyllä. Mykkyrämaja. Ei pysty niinku... Tuo kamera, sitä ei pysty kääntämään mitenkään. Onks jotain muuta? Siinä on joku talia. Tuossa on jotain. Noiden kanssa me käytiin jo. Nyt me voidaan mennä ulos ja nyt siellä on joku. Okei, hetkinen. Nyt matkattiin pikkusen ajassa taaksepäin. Nyt on joku ihan sekopäinen näky käynnissä. Okei, täällä on ollut joskus tällaista. Nyt kun meille selvii se, että miksi se on täällä se saakelin... Jit! Tyyppi. Mä oon yksi hyviksistä.
Hup, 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 hup. Meni vino. Tää hitto. Me täytyy varmaan käydä uudestaan tuolla lataamassa meidät tänne. Eikö se kirjoitti siihen jotain? Crown. Kruunu. Eteenpäin. Nuoli. Detektive Ettu. Varmaan tuolla luolassa. Alright, ash key. Mennään. Mitä täältä löytyy? Mihin asti me ollaan nyt eksymässä? Seurataan tätä polkua. Oikein. Zoom. Täälläkin jotain rakennelmia. Täällä on varmaan jotain, mikä selittää sen kirouksen, mikä tätä paikkaa. Herra Jumala, siellähän kiiltelee vaikka mitä. Kiitos peli, kun näytät mulle, mitä kohti mun pitää käydä. Can you see anything, Aiden? Jekka. Muistojen tulva. Siellä on taisteltu jotain suurempaa vastaan, mitä ei ole ymmärretty. Jännä, että se miekka on tuossa edelleen. Kukaan ei ole käynyt poimimassa täällä. Massacred the soldiers in the fort. Could it be Yeatso? Cowboy Lucky. Henget on härnännyt silloin aika kauan sitten jo. Oliot siis. Haarautuva puu. Oliko se tonne päin? Etsimme erityistä puuta. Se on tuolla. Haalaisen haarukka. Mikä toi ääni oli? Se hetken kuului, kun se olisi ladannut jotain muista, että se vaan hävisi. Toi on outo. Tää on just semmonen peruspuu, mihin sisältyy jotain todella erityistä. Se on ollut tässä pystyssä, en mä tiedä. 5000 vuotta ennen Kristusta tyyppisesti. Tuonne päin. Täällähän on vaikka kuinka paljon jotain reliikkejä. Suoraan tuossa mun jaloissa yksi. Miss. Täh. Tossa. Wow. Toi on jotenkin pelottava toi maski. We're wearing these ritual masks. They were killed by the entity. Tän voidaan antaa sille vanhalle rouvalle, sit se alkaa muistaa jotain, musta tuntuu. Thanks, Aiden. Kiitti. Lisää näitä. Yhdessä ei ole. Sillä vanhalla rouvalla on varmaan sellainen talismaani. Toi on se vanha rouva. Toi on se vanha rouva. The fifth talisman. He put it around the baby's neck. Help me, Aiden. I've got to see what happened. Hey.
on summonannut sen jonkun hengen ulos. Tarvitaan vielä yksi talismani, se on sillä vanhalla rouvalla. Näin. Oh shit, nytkö se tulee jo se myrsky? Nyt pitää mennä. Ja kovaa. Me vedettiin joku ihme lenkki tossa äsken ja nyt se onkin jo tossa toi paikka. Ehkä me voidaan olla talismaanella näyttää kaapin paikka. Tänä yönä. Tai tänään. Okei, okay, se tulee keskellä päivää. Mä otan sen haasteen. Haaste otettu vastaan. Mä fightaan sitä. Kato silloin se talismani tossa. Mitä mä sanoin? Eikö me nyt auttaa sit? Nänä? Vauva blanket. Jody? Se puhuu! Se puhuu! 30 vuoden jälkeen! Nyt me lopetetaan tää nonsens. This ends now. This is where it all began. You need to watch carefully. Remember every detail. Pyydetty tommonen hahmo, jolla ei oo päätä. Semmonen summonattiin sieltä. Fucking hell, man. Tää meni hemmetin hyvin. Your ancestors. They summoned Yaitsu here. They were lost. Full of hatred for the white man. They bring spirit. Kill their enemies. Se vähän backfires. Turned against them. He was still hungry. Hungry for blood. Yeah, Itzu is back. He has come to take our lives. We're your ancestors. Ei mun vahtivuorolla. They're the guardians who protect the house, right? They know they were wrong, so they returned to protect us from the evil that they released. They brought the entity here. I mean, there's got to be some way to send it back to its own world. They used a ritual to open the passage. I still remember the incantation, but the ritual is lost in the past. I saw it. I saw the ritual in my vision. I'll prepare it and you can help me with the incantation. Hurry! Yes, sister. Okay. He's coming. Otetaanko sitä Paulia nyt ensin? Mä jäin jumi heti tuoliin. Aiden, tarvitaan sua. Suututin Yaitsun. Yaitsulleen. Tää aika oltais voitu nyt Jody käydä. Nyt se angsti sinne roskakoppaan ja mennään auttaa.
Jos voinut tää mun meni vaikka parikymmentä vuotta aikaisemmin kertoa, jep. Mitä helvetti, se kerrottiin jollekin tuntemattomalle näistä asioista. Ei siitä sen. No niin, tehdään se hahmo tänne. Notski. Ja puu hommiin. Älä vaan sano, että me joudun veivaan mun ohjainta. Tässäkö tuulessa me saadaan nämä hemmetin paksut möhkäleet? Okei, okay, on meillä sentään bensiin. Kerosiin. Tuli tikkuleikit tähän kohtaan. Pikku paniikilla tuohon. Älä. Noni. Se yhtäkkiä 30 vuoden jälkeen se rupee rääkymään noille sen. Jep. Nyt. Pahuus helvettiin täältä. Miten se meni? Se oli toi X. Onneksi mä muistin. Nyt ne taldet tänne. No sitä mä en muista, missä ne istu. No okei, okay, sä muistit varmasti. Jokaisella legillä. Nyt huudat. Nyt huudat vaan. Mene hemmettiin, mörökölli. Tarvitaanko me Paul vielä? Riittääks Aiden? Riittääks Aiden? Trust me, bro. Rifti aukes. Hello, hiekka mörkölli. Menepä nyt sinne sun riftiin. Me kotiin, bro. Tarvitaanko me Aideniä nyt? Terveisiä helvettiin. Go to hell. Anna turpaa vaan Aideni. Anna sille turpii. Imuroitu. Vittu mikä boss fightti. Mid game. Morjens. Okei, sit me tarvittais nää talismaanit, Notski ja mummo. Sitten on ne niinku muuallekin, me saadaan kaikki loputkin olijat helvettiin tältä pallot. Jody. Se kuoliko se? Shimasani! Kolmekymmentä vuotta se oli hiljaa. Sitten päättyy tälle.
My people have buried our dead there for many hundreds of years. For us, it's sacred land. Pyhää maata. Se oli siis perinnyt ton niinku vaikka kuinka monen sukupolven takaa ja sen talismaanin. Eli se mun ajatus siitä, että se mummo olisi ollut siihen vauva, niin nyt oli, ei se nyt niin vanha ollut, kuitenkin sijoittu selkeästi aika pitkään aikaan. Toisaalta, wow. Poteemi. Totsukka. Mä oon hiljaa. Mä oon hiljaa, mä tiedän. Joo, ollaan hiljaa. Tää on tämmönen pyhä hautuuma. These are the bones of your ancestors. I'm sure they would have wanted to be buried alongside their own people. Mummo joutui uhrautumaan, että me saatiin se kirous pois tuolta. Sitten ei enää vuodateta sitä verta. Mut kiva nähdä, että Paul on tolpillaan. Josko se voinut kuolla, jos me oltais autettu sitä? Ehkä se näkyy niissä päätöksissä, kun näkyy ne prosentit. Ei varmaan voida tehdä minkään kanssa mitään. Sulla taisi viimeksi käydä silleen, että Paul rippas. Okei, no niin. Hyvä, että saatiin tämmönen erilainen versio tästä. Päästäks me sinne? Tuollakin on joku juttu tuolla ja onks tuolla jotain, mitä me voidaan interaktaa? Tai sinne ylös, mistä toi äskeinen tyyppi oli. Miten sinne ylös pääsee? Tuolta. Käydään katsomassa. Ehkä siellä on joku kiitos meille, tai olisiko siellä olla jotain, joka auttaa meitä tulevaisuudessa? Tätä mä en kyllä varmaan viimeksi kyllä kattonut. So it's decided. You're leaving? Eh, mitä mä tänne enää jään? Mun pitää mennä nyt toteuttaa mun kutsumus. Mitä ikinä se onkaan? I used to think that my gift was a curse. Maybe I was wrong. Maybe I can use it to help people. Find out who I really am. You did a lot for us, Jordy. For us and the memory of our people. I don't know how to thank you. Ei mitään, kiitos teille. Mähän tänne tulin ja en mä tiedä, tapahtuu tässä nyt aika. We have a home. Se on hyvä tietää. Kotia ei nimittäin ole missään muualla kuin jossa CIA:n tutkimuslaitoksessa. I'm gonna miss you. Me too, Corey.
I'll never forget you. Ashki is going to be very sad without you. Mm-hmm. Meillä tuli connection sen hepottimen kanssa. But one day I'll come back and see. Suudelma, hei, nyt on vähän liikaa pyydetty, ei me nyt mitään. Miksi me suudeltaisiin tää? Eihän tässä nyt mitenkään rakennettu mitään sellaista missään vaiheessa. Sitä oli outo juttu. You didn't think you were just gonna walk, did you? Took me a lot of time, but I finally got the thing running. Figured it's yours. Jumalation, saatiin menopeli, ei tarvii enää liftata. Sayonara, boys. Ja ekalla. Hienon näköinen. Sinne jäi se sen henki. Navaho. Katsotaan, miten muilla meni. 68% pelaajista laittoi Aidenin tutkimaan taloa. Totta kai. Totta kai. 92% pelaajista ei korjannut pyörää. Mikä pyörä ja missä vaiheessa? 86% pelaajista kertoi Jaylle totuuden. Se on helpompaa vaan sanoa totuus. 91% sai suoritettu sen rituaalin loppu. Eli jotenkin senkin pystyi mokaamaan. 54% pelaajista astui ulos. Olisi varmaan pakotettu ulos sieltä silloin, kun se meihemi oli päällä. Puolet ei päässyt karkuun jetsiä. Ja vaan 26% paransi Paulin. Mä en siis parantanut sitä ilmeisesti mun ekalla läpipelukerralla, niin tällä tokalla mä sit sain sen parannettu. Ja 53% halas Jaytä. Miksi 47% pelaajista suuteli Jaytä? Meillä ei niinku kehkeytynyt mun mielestä missään vaiheessa mitään. Se, että mä nyt vähän niinku luotin siihen ja kerroin sille totuuden ja näin. Niin eihän se nyt ollut aika kepeillä eväillä oltiin valmiita suuteloimaan. Mitä hiivattia? No, siinä oli Navaho. Mä olin ihan unohtanut tämän episodin ja tämän tapahtuman kokonaan tästä pelistä, kunnes mä näin sen ranchin, mihin me sitten tultiin. Aikamoista.